Olemme alas nimi on Jon Loks ja tervetuloa uutta videoa. Pari tää video aiheena on. Ai, tää kynä toimii! Mä löysin tuota laatikosta, ryökasasta tänne se joskus kauan sitten ostettu kynän, joka toimii kosketus näyttöihin puhelimiin tai tablettiin tai niin. Niin. Joo, aika hassua, että tämä kynä toimii. Ja paprikapannu tuli himaa. Et joo. Otetaan huomaksi, mitä. Ei huomannut. Kosvoltakin. Joo. Nyt on sitten lauantai ja mun piti tänne tulla semmoista sunnuntaina, mutta mä päätinkin. Joo. Tuodemia kätilä tehosin sinne on julki viasen biisi ja kaveriksi on tehty varsin lahjistava musiikkivideo. En tiedä miten se on mukaan ahdistava.
Ain't no. Eso es un barro.